Moikka! Tänään mä ajattelin koulutella ja kertoa samalla vähän vinkkejä koulutteluun. Mut joo, ilman sen enempiä höpinöitä, eiköhän mennä videon pariin. Ja jos teillä on muuten koulutettuna joku Belgi, Trakehner tai Jorvikin lämminverinen, niin kannattaa tulla tekemään tänne tää rase, koska tästä saa 500 XP:tä. Ensimmäinen vinkki on, että kannattaa kuunnella musiikkia samalla kun kouluttaa, jotta se ei olisi niin tylsää. Jos et sä sitten ei jaksa kuunnella musiikkia tai se ei ole jotenkin tarpeeksi kiinnostavaa puuhaa sulle, niin sit sä voit kans samalla katsoa kautta kuunnella YouTube-videoita tai sit sä voit vaikka kuunnella jotakin podcastia tai katsoa jotakin sarjaa samalla. Mä ite ainakin tykkään tosi usein katsoa just YouTube-videoita samalla kun mä kouluttelen. Siinä jotenkin aika menee tosi nopeeta ja kouluttaminen ei ole sit niin raskasta. Toinen vinkki on, että kannattaa hyödyntää kaikki jaetut hetket, koska näistä saa oikeasti yllättävän paljon XP:tä. Ja kans, jos sulla on yksi levollinen heppa, niin sillä on tosi nopea tapa saada se kakkoslevulle, on vaan hoitaa sitä. Ja tästä saa muutenkin ihan hyvin XP:tä. Sitten jos sulla sattuu löytymään näitä viisauden purkkeja hetkiä, mä en tiedä mitä nää on, niin näistä saa tosi hyvin XP:tä ja ne kannattaa hyödyntää. Sitten kolmas vinkki on, että kannattaa tehdä raset koulutetulla hepalla, jos vaan yhtään jaksaa. Ja sit vaan hakea se palkkio pienilevuisella hepalla, koska siinä sä säästät samalla aikaa. Ja jos koulutettava on vaikka huonovointinen, niin siinä sä säästät myös tosi hyvin aikaa, koska se koulutettu hevonen on paljon nopeampi kuin koulutettava. Samalla sä voit kans koittaa rikkoa silti sun raseenkkoi sillä täyskoulutetulla ja hakea Efon palkkio myöhemmin. Ja sitten yksi hyvä vinkki on kans, että jos sulla ei ole muita raseja enää jäljellä, niin kannattaa vaan tehdä näitä, mitä voi tehdä monta kertaa, niin uudestaan ja uudestaan. Sitten tulee, onko tää vinkki numero 4. Jos sulla on tosi tylsää ja sä tykkäät ropettamisesta, sä voit kans vetää nämä raseet sillä tavalla, niin kuin sä ropettaisit. Eli vähän tälleen tehdä nää enemmän oikeanlaisesti ja vaihella kuvakulmia jne. Tästä toki menee enemmän aikaa, mutta jos sä tykkäät ropettamisesta, niin sitten on varmaan kivempaa. Sitten 5. vinkki on, että kannattaa keksiä oma koulutusjärjestys, eli että missä järjestyksessä viet raset. Jos sulla on vaikka tavoitteena vetää koko mappi, niin kannattaa päättää, että mistä sä aloitat ja mihin sä lopetat, koska sillä tavalla sä saat säästettyä mahdollisissa raikkokuluissa ja se kouluttaminen voi olla vähän vaivattomampaa. Monet esim. Tekee silleen, että ne aloittaa vaikka jostakin täältä reunoista ja tätä kautta etenee täältä ja sitten lautoilla pääsee kulkemaan tänne ja täältä tänne ja niin edespäin. Sitten 6. vinkki on, että kannattaa koulutella ehdottomasti kavereitten kanssa, koska se on paljon hauskempaa ja te voitte samalla vaan jutella ja kouluttaa yhdessä, niin aika kuluu ihan sikanopeeta. Ja sitten voitte just kavereitten kanssa laittaa kaikkia tavoitteita, että okei, nyt mä koulutan tämän hepan loppuun tai nyt mä koulutan tuolta tuonne asti. Porukassa on aina hauskempaa, joten kannattaa ehdottomasti koulutella yhdessä. Ja jos sulla ei satu olemaan oikein kouluttelukavereita, niin kannattaa kysyä vaikka ihan Global Chatista, että josko joku haluaisi tulla kouluttelemaan. Tai sit sä voit vaikka kysyä jollakin DC-servulla, niin kuin vaikka FinSSOlla, että jos joku haluaisi tulla kouluttelemaan sunkaan. Tai sit jos sä oot jossakin klubissa, niin sä voit vaikka pitää jonkun kouluttelutapahtuman. Mut joo, siinä oli varmaan kaikki mun koulutteluvinkit. Laita kommentteihin, jos haluat lisää koulutteluvideoita. Taas tässä sun mielestä puuttuu joku tosi olennainen vinkki. Kerro myös ihmeessä, jos näistä oli sulle hyötyä. Mut joo, ei mulla muuta. Heippa!